jokainen näistä tuo mieleen jonkun hetken minun elämästäni. Käykää läpi, mitä heitetään pois ja mitä säästetään. Suuret puhtavat murheemme pois, niin kuin ei niitä ollaan voi. Uudet vuodet kuin niitä vain voi. Vierivään vuodet puhtavat murheemme pois. Minä olen Tahvo Nieminen. Ja minä, Roberta Jakovaara-Kieppi. Me olemme sinun uudet sairaanhoitajasi. Minä voin sanoa kyllä, että siellä näyttämöllä oli vähintään yhtä paljon hulinaa kuin konttorissa, josta minä olin töissä. Naiset, en rakkaan ja olen ollut, myöskin työni. En aloittu kontoon, me lapset ihmisellä, tai asmoin lojalla. Mitä hiton romuja nää on? Hyvä, sä oot päättänyt Friidan kanssa heittää nää kaikki veke. Äiti tulee olemaan siellä paljon onnellisempi kuin yksinään tässä isossa talossa. Tai Helsingin asunnossa. Hei, sit me laitetaan tää myytiin tää kaikki, jep, jep. Rakas suku läsnä, huomaan. No niin on. Minä halunnut muuta kuin tehdä teatteria. Näin.